No niin, morjesta uudelta videolta. Me tultiin nyt käymään Hourunkoskella karkussa. Tästä Hourunkoskesta löytyy aika huonosti tietoa edes Googlella. Mutta tosiaan Sastamalan tieltä kun kääntyy Ilomäen tielle tuossa noin Karkun kohdalla. Ja ajaa siihen se tulee tämmönen pieni silta vastaan. Ennen tätä siltaa on tuossa oikealla puolella semmonen levike, mihin saa auton kätevästi. Ja tästä kannattaa lähteä. Voi lähteä sillan jälkeen, mutta parempi on lähteä jo ennen siltaa alavirtaan päin. Sitten menee kätevä polku. On kaatunut polulle. Hyvät kohinat tuntuu kuuluva. Niin tää on tosiaan parhaimmillaan keväällä sulamisvesien aikoihin sillä, että on vielä jäätä jäljellä. Nyt ollaan lokakuussa, mutta on tosiaan satanut niin paljon vettä viime aikoina, että kyllä täällä vettä menee.